No niin, morjesta rakkaat YouTube-katsojat ja tervetuloa taas kanavalle. Nyt ei ole pari päivää tullut video ja todennäköisesti seuraavat päivät tulee kans ehkä harvemmin videoita. Viimeistä kyllä sunnuntai tulee video, että käytän viikonloppuaikana testaamassa joku grilli, ravintola tai joku semmoinen paikka. En oo varma vielä mihin mennään. Mutta videota tulee harvemmin sen takia, että mulla on työpäivät ja sen jälkeen olen ollut täällä rakentamassa ja itse asiassa eilen muutettiin tänne. Sellaiset isommat jutut niinku sohva, sänkyt, lipastot, pöytä, mitä siinä on, semmoset ollaan jo tuotu tänne. Tietenkin paljon tavaraa on vielä tuomatta ja sen takia nyt ei tuu videoita ehkä pari päivää, ehkä en tiedä, mutta jos ei tule, niin sitten tiedätte, miksi ei tuu. Että eilen muutettiin sitten semmoset, no, mitäs tässä sitten on. Ja itse asiassa miksukin on käynyt Ikeassa ja kaupoissa ja ostamassa kaikenlaista tavaraa vielä lisää tänne. Ja niitä on sit laitettu pystyyn. Ja ajattelin, että voisinkin näyttää nyt pikkaset. Oho, mä ajattelin, että sä tulit suihkusta. Alas tommonen, mutta ei ollutkaan onneksi niin. Tai no, kenen onneksi, kenen. Joo, no, siitä se. Mutta joo, mä voisin vähän näyttää, että minkälaista tällä hetkellä on täällä. Että aloitetaan vaikka eteisestä, että sieltä ovesta tullaan sisälle. Miksi osti tommosen joku kenkateline ja siellä on joku naulakko semmosen Ikeasta. Niitä ostettiin kaksi ja niitä sitten tänään kasatiin ja pistettiin tähän vähän vaatteita. Ja tietenkin tässä on aika sotkusta vieläkin. Tässä on kaikenlaista roina vielä. Ne täytyy heittää kaikki roskikseen. Ja itse asiassa aikamoista oli kasata niitä Ikea-tavaraa. Niin tässä on myös jonkunlainen naulakko. Sitten tästä mennään sisälle. Siellä on joku iso roskasäkki vielä. Se on joku lipasto. Tästä vasemmalle on heti vessa. Siellä on kissa. Käy tekemässä omat hätät ja alakerrassa on kans semmonen vielä. En mä nyt kaikkea viitti näyttää, ehkä alakerta turha mennä, mutta siellä on aika sotkusta, mutta joo, poikien huonet, niin tää on sitten ensimmäinen huone. Ja meidän nuoremman pojan huone, niin tästä tuli tommonen. Hän halusi kaikki mun palkinnot sinne. Tai jättää tänne. Tietenkin siinä on vaan pieni osa niistä, mutta joo, joskus laitetaan sinne johonkin sinne seinä tai sinne seinä semmoset hyllyt ja sit laitetaan ne kaikki hyllyjen päälle ne palkinnot. Tästä sitten mennään eteenpäin. Siellä on toinen huone. Tähän sitten vanhempa pojan huone. Mitä? Saanko tulla sisälle ja vähän kuvaamaan? No niin, tässä on sitten konstahuone. Aika hienot ledivalot. Itse asiassa ledivalot on kaikissa huoneissa. Ja tommonen siitä tuli. Ihan ok mun mielestä. Tai niinku oikeasti tää huone on mun mielestä niinku kaikesta paras niistä. Sitten jatketaan. Tää on niinku meidän huone, makuhuone. Selvä tästä tuli. Siellä on uniapneakone lattialla. Jos joku ei tiennyt, niin mulla on uniapnea, niin sen kanssa en kauheasti pysty nukkumaan ilman sitä. Se pitää olla aina mukana. Mutta joo, tänään laitettiin jonkunlaiset verhotangot sinne Ikeasta ostettu taas. Ja tässä on hieno lamppu itse asiassa. Tää ei ole Ikeasta. Jonkunlainen kaappi. Sitten tässä on joku hylly. Niin, tää lähtee roski. Sitten jatketaan vaikka keittiö. Tästä meidän keittiö. Tuossa on mun treenikassi jäänyt, niin tässä on vähän sotkuna keittiö. Se on jääkaappi. Toi ei ole vielä kytketty päälle. Että
semmoinen vaihto, että meillä on tässä mun jääkaappi itse asiassa, niin se lähtee joskus veksiä. Siinä tulee uusi tilalle, niin sori, kun siellä on kaikenlaista ruokaa ja juttuja, niin toi on aika hieno, niin toi täytyy vaihtaa. Itse asiassa siellakin on, niin toikin täytyy vaihtaa. Niin. Mutta ja tommonen keittiö. Sinne laitan toi semmoisen verhotanko, mutta ei ole verhoja sinne vielä laitettu. Niin, täällä on meidän takka, se täytyy vähän putsata. Siinä on kaikenlaista roina jäänyt vielä. Tämä on sitten olohuone. Ja tommonen. Eli sitten siellä on keittiö, takka, siellä on kolme huonetta. Tästä lähtee rappuset alas. Siellä on meillä sauna, suihku, vielä yksi semmonen huone, makuhuone, man cave tai mitä se on. Sitten siellä vielä yksi huone, missä mulla on kyykkyräkki, levypainoja, tangot. Toi on kyllä aika pieni huone, niin itse asiassa sinne mä menenkin tänään treenamaan. Ai niin, unohtin sanoa, että tässä on myös parvekke. Ja tästä, joo. Siis siellä alakerrasta pääsee kans niinku takaterassille ja takapihalle. Siinä on vielä tietenkin autotalli, niin pääsee sisäkautta autotalli ja ulkokautta tietenkin. Niin. Tuommoista. Ei mulla paljon mitään muuta enempää kuin. Kello on varmaan joku 8-9, en tiedä edes, niin no sielläkin roikkuu joku. Se täytyy olla kans vaihtani. Mutta joo, mä rupean pikkuhiljaa treenamaan. Teen tänään vähän kyykkyä ja sit nukkumaan ja huomenna taas töihin. Ja viikonloppu sitten on vähän isompi muuttu taas. Et kun viikonloppu menee siinä, niin illalla. Tai itse asiassa perjantai tulee yksi kaveri mulla tänne, niin itse asiassa kaveri asus joskus täällä mun kanssa, niin, tai asus. Se oli semmonen rekkakuski, kävi kerran kuukaudessa ehkä. Niin. Mutta joo, ei mitään, mä rupen nyt. Ai niin, joo, et saat olla, että otetaan kuppi viikonloppuaikanakin. Mutta joo, mä rupen nyt treenamaan. Ja jos et ole pistänyt kanavan seurantaa, niin pistä seurantaa. Ja me nähdään taas seuraavan videoparissa semmoinen.